Da Vinci keksi tämän jo aikoja sitten, mutta kukaan ei ole tehnyt sitä käytännössä. Mitä sinä vihjailet? En mitä. No? Mä olen ihan ylivoimaisia, Brian! Älä nuole rakenteita, Pinkki! Kosteus ei tee hyvää pakkasella sille. Voi vittu, mitä meidän pitää tehdä? No ilmeisesti vakoille! Niin se pomo sanoo ainakin minun mielestä. No niinhän se sanoo ennen kuin sun naamas siihen käädet tottuu. No, voitais... Meinaat sä, et me haettais se itsellemme se... Ei, juuri sitä meinaa. Et kai sä ymmärrät, että... Meinaat? Joo. Me perkeleen, olemme italialaisia. Olemme mafiosolintuja. Se toime kuuluu kolmelle. Meille kolmelle. Nyt vituttaa, että kerrottiin tästä muille. Eihän tää lupan, että ehdimme sinne. Ja minä lupan, että sinä et kuole. Oi kumpa vaan saisin sitä tähteä koskettaa. Niin saisin silloin ihan vitusti toiveita. Yes! Jos minä voisin johtaa maailmaa. Ois kiva, jos sen olisi vammainen. Jos minä olisin kunko, olisin vitun röyheä ja saisin rahnaa. Jos sen olisi niin turha, se olisi kiva. Ja minä olisin ruipelä. Mä toivoisin vaan vähän lisää ruutuaikaa meille kahdelle. Ja mulle myös. Se olisi kivaa. Nyt mä tiedän. Jos mä olisin poliisi, se olisi kivaa. No sähän oot, kehari! Mä unohdin. Jos mä saisin toiveita. Minä olisin silloin iloinen. Ilo, kivaa, kivaa. Jos mä saan mun toiveen, niin olisi kivaa. Ja mä olen vitun pöyhejä. Tämä on meidän tilaisuutemme. Se toive kuuluu kolmelle. Kuule saatano. Kuka vittu toi on?